Suomi on suota ja kuokka ja sisu. Suomi on pettu ja pottu ja nisu. Suomi on kuusi ja koivu ja petäjä. Punainen tupa ja polku ja veräjä. Suomi on sauna ja lauantai-ilta. Suomi on järvellä Kuutamon silta. Suomi on riiu ja hääyöaie. Totinen mies ja hiljainen nainen. Suomi on Lapua, Kollaa ja Karjala. Suomi on Marski ja Rokka ja Koskela. Suomi on Perkele, Puukko ja Alko. Sininen risti ja valkoinen salko. Suomi on Itä ja Länsi ja Pohjoinen. Suomi on kylmä ja lämmin ja sohjoinen. Suomi on lapsi ja kehtolaulu, velka ja mökki ja tikkataulu. Suomi on nurmi ja jääkiekkohalli. Suomi on keihäs ja formulatalli. Suomi on elmo ja voittoa toivoo, eukkoa kantaa ja suksitta sauvoo. Finland e finska o Finland e svenska. Finland är sami och också fingelska. Finland är fjärran och Finland är nära. Mobil och global och digi och kära. Suomi on finska ja Suomi on svenska. Suomi on saame ja hieman fingelska. Suomi on kaukana, Suomi on liki. Mobiili, globaali, high-tech ja digi. Suomi on alus ja maine ja infinitiivi. Suomi on paikka ja verbi ja imperatiivi. Suomi on koto ja Suomi on vento. Ulkotulento ja sisäolento. Suomi on vapaa, puhdas ja turva. Suomi on taidetta, metsiä ja puita. Suomi on sävel, rytmi ja runo. Kunnialla seisoo maa, vankka ja sulo. Suomi on äiti ja isä ja koulu. Suomi on muumi ja rölli ja joulu. Suomi on netti ja mese ja chatti. Ihku ja fantsu ja mamu ja netti.